Mistä Sundbergkin juoksee ennätyksensä 37.83. Seuraavassa eräs tosiaan nähdään kovaa kansainvälistä vauhtia tällä matkalle Karol Zalewski, joka oikeastaan sen jälkeen, kun on 2 kertaa 22-vuotiaat Euroopan mestaruuden 200 metrillä voittanut, niin hakenut matkavalintaansa. Ja Tampereella, kun hän voitti kakkosen, niin takana oli semmoisia nimiä kuin Danny Talbot, Pavel Maslak ja Adam Cemil. Sitten korkeuspaikalle, jossa tapahtuu jälleen Arttu Mattila. Hyppää 2.05, eli jälleen sentillä parantaa 15-vuotiaiden Suomen ennätystä. Mattila, joka on ennen tätä hyppyä parantanut tuota ennätystä jo 2 kertaa tällä kaudella, tekee sen nyt 3. kerran. Ja jos ja toivotaan ja kun Mattilan kehitys jatkuu hyvän kaltaisena, niin tästä nuoresta miehestä vielä tulevaisuudessa saamme kansainvälisen tasonkin korkeushyppääjä, mutta matkaa toki siihen on. Nuori mies, että vielä on vuosia harjoittelua edessä ja se 35 senttiä siihen maailmankärkeen pitää lyödä, mutta hyvät lähdet on. Oskari Frösenin Suomen ennätystä on paranneltu useamman kerran ja niin kuin muistetaan, niin Oskari pääsi 2.30 paremmalle puolelle, että siinä samassa tahdissa. Mauri Kaattari ylittää 2.09 ja se riittänee tänään kilpailun voittoon. Kaattarille hallikauden avaus. Kaattari ei ehkä niin fysiologiselta mitoiltaan ole ihan sellainen stereotyyppinen korkeushyppääjä, mutta sen mikä mitassa Mä otan vielä Miro. niin ehkä ponnistusvoimassa totisesti voittaa ja Kaattari